Ei oo todellista. Tuolla veessä ui kalaa. Mitä ihmettä? Ei kauhuja! Siinä se on. Kaldoaivi. 2 viikon lomaa tuolla. Voiko pistää paljon paremmaksi? Tervetuloa kotiin. Ja tässä sitten on mun noin 34 kiloa painava rinkka. Vähän hirvittää. Ei tunnu missään. No joo, ehkä tuo rinkka vähän hartiossa painaa. Tuossa ennen lähtöä yksi kaveri kysyi, että Mikko, ootko kuullut semmoisen sanonnan, että mitä keviämpi rinkka, sitä leviämpi hymy? Tästä reissusta tulee melkoista tuskaa. No joo, kun ei mihinkään oo kiire, niin teen ehkä ensimmäiset päivät vähän lyhempää matkaa ja syön tuota rinkkaa tyhjemmäksi. Vois melkein aloittaakin tämän reissun makkaraperunoilla. Vähänhän tässä harmittaa, että pitää nämä parhaat ruoat syödä jo alkureissusta pois. Tai sanoisinko ehkä ne toiseksi parhaat. Kyllä mä oon vähän niin kuin laskenut sen mukaan, että pääsisit tuolta syömään vähän punalihasta. Joo, oi. No.
No nyt on kävellyt semmosen 10 kilometriä. Ja kyllähän se pelkkäpä kilometrin välein tekee mieli pitää taukoa. Mut sepä se ehkä on se oikea taktiikka tähän. Vielä ei kalaa napannut, mutta jospa se vielä. Tässä voisi kohta laittaa leiri vaikka pystyyn jo. Joo, näinpä se alkoi sattaa vettä sitten. Ai että tuntuu hyvältä olla taas täällä. Tai en minä tiedä voiko sanoa, että taas. Vaikka periaatteessahan tämä on nyt niinkö 4. kerta vuoden sisään, kun mä oon Caldo-Aivissa. Mutta kertaakaan en oo käynyt samassa paikassa 2 kertaa. Tosin tällä reissulla olisi nyt vähän niinkö tarkoitus ottaa revanssia muutamasta kalapaikasta. Mutta ennen kuin päästään sinne asti, niin minä nukun nyt. Hyviä öitä. Ai. Kovasti näyttää uivan tuolla mun puuroveessa jotakin planktonia. No, eikö ne vallaatkin aika isoiksi tuolla kasva, niin ehkä se mulle välttää. Vaikka jollakin tavalla tykkää haasteista, niin tässä Caldo-Aivissa kyllä vähän kiehtoo tämä helppokulkuisuus. Maisemat ei ole ehkä ihan yhtä jylhät kuin vaikka Käsivarressa, mutta tässä on vaan jotakin hienoa. Ja täällä oikeasti on sitä vapautta. Nyt on matkalla sitten yhdelle tutulle lammelle. On nimittäin vieläkin pikkusen hampaankolossa, koska mulla oli siellä vuosi sitten kiinni elämäni rautu. Katsotaan vieläkö se siellä uisi. Tuli tuossa vähän suunnistettua ehkä vasemmalla kädellä ja en niin kattonut kompassia, niin jouduin omalta reitiltäni vähän sivuun. Mutta en tiedä oliko sitten onni onnettomuudessa, koska saavuin tämmöiseen paikkaan. Kyllä mä laitan leirin tänne. Mulla on nälkä. Niin katsotaan joskus sitä sais reissu ekan kalaan.
No niin, tähän se on tullut. Reissuun viimeinen makkara. Lähden tämmöiselle pienelle iltakävelylle vielä. Mutta tuossa on melko iso kivi. Jos tuo ei ole seitakivi, niin en tiedä mikä on. Sitten ilmainen vinkki rinkan pakkaamiseen. Ainakin minä olen todennut käteväksi, että kun pakkaa tavarat, esimerkiksi tämä teltani kuivasäkkiin ja sitten tekee näistä säkeistä semmosia lituuskoita. Painaa ilma ulos. Ja näin. No on paljon helpompi syöttää rinkkaan tämmösen. Noin, rinka alatasku meni teltta, makkuupussi. Sitten vaikka makkuammusta vielä tuo. Noin. Pikkuhiljaa tuntuu, että alkaa tottua tähän rinkkaankin jo. Toki sieltä on nyt raskaammat eväät jo syöty, että tällä reissulla ei enää saa makkaraperunoita. Sitä suuremmalla syyllä sais kyllä kohtapuoliin tulla sitä punalihasta. Vai että tekis mieli rautua. No niin, nyt aletaan olla tutuilla paikoilla. Joo, verrattuna vuoden takaiseen, niin lunta on vähemmän, mutta sääskiä on enemmän. No niin, tässä se on se paikka.
kyllähän se alkaa pikkuhiljaa tuntua siltä, että tällä reissulla ei syö hyvin muut kuin sääsket. Soija rouhetta. Tuntuu niin kuin tämä kuumuuskin ehkä vähän vie mehut. Oispa talavi. Kyllä mä kohta menen taas kalalle. Oli kylmä. Hautaan rautuhaaveet nyt vähäksi aikaa ja suuntaan tonne alemmaksi. Katsotaan, jos siellä olisi taimen tai harri syönnillä. Mahassa vähän kurnis, mutta ei tämä ole kyllä helppoa. Joka kerta kun mä jään ilman saalista, niin apina vaan tuolla selässä, se syö hyvin ja kasvaa. Pasta carbonara. Meni yhtäkkiä vähän mahaa sekaisin. Pitää vähän huohtaa. Eiköhän tämä tästä. Jokohan sitä olisi nyt ripuloitu ja pääsis jatkaa matkaa.
Päivä alkaa olla kyllä jo tosi pitkälle. Meikä on vaan täällä jossakin suolla. En enää ole ihan varma edes, että missä on kartalla. Mutta tehtävä olisi enää vaan löytää tasainen telttapaikka ja mielellään kirkasta vettä. Täällä on vaan tätä suolinlinkiä. Joo, vähän tuntuu, että tänään meinasi pikkusen vastustaa. Eikä ole kyllä tämä iltainen telttapaikkakaan mikään joka retkeilijän suosikki. Täällä keskellä suota tämmönen kunnon sääskenpesä. No niin kauan kuin vähemmän sääskiä kuin Jiesjärvellä 2014, niin ei mitään hätää. Kyllä tuntuu siltä niin kuin olisi kävellyt. Minä pitäydyn kyllä edelleen kannassani siitä, että teltta on yksi ihmiskunnan hienoimmista keksinnöistä. Tänne pääsee suojaan säältä ja sääskiltä. Ja tässä valmistuu ehkä suklaamousse. No niin, matka jatkuu taas. Tässä olisi nyt tälle päivää ja huomiselle näillä näkymin tulossa ehkä ne tämän reissun lupaavimmat kalapaikat. Jos sitä ei sieltäkään tuu mitään, niin en tiedä. Tuntuu, että minut on ikuisesti tuomittu vaeltaa näitä Kaldoaivin kairoja sen unelmasaaliin perässä. No en tiedä, kuulostaako se nyt ihan mahdottoman huonolta kohtalolta loppujen lopuksi. Joo, jos olette ikinä videopelejä pelanneet, niin tuntuu, että tästä Kaldoaivista on tullut mulle tämmönen kenttä, mitä pitää vaan tahkota uudestaan ja uudestaan, että löytäisi kaikki salarit ja pääsisi sen täydellisesti läpi. No eihän tätä oikeasti voi päästä läpi. Kyllä erämaa voittaa aina lopuksi.
Oho. Se on vähän syvempi. Joku minua viisampi kaveri olisi ehkä ottanut vähän kuivemman reitin. Kannattaa seurata porojen jälkiä. Ne yleensä menee siitä, missä ei upota polovia myöten. Tuossa kestää. Se oli siinä. Ainakin vähäksi aikaa. Nyt kun se alkaa tämänkin reissun puoliväli tässä lähestyä, niin mä vähän ajattelin, että sitä voisi alkaa suunnitella jo seuraavaa reissua. Mä luulen, että se voisi olla marketin kalatiskille. No mitkäs on Mikolla fiilikset? No, tekis mieli laittaa tämä vapaa 12 eri pituiseen ossaan ja heittää nuotioon. Siis ei tämä voi olla näin vaikeaa. Siis jotenkin sitä niinkö kuvittelisi, että jos jotakin asiaa harrastat yli 20 vuotta, että sitä niinkö jo jotakin osais. Sotkussa vaan koko uisti. Tai jotakin osais, mutta niin. Ei sitä ole yhtään mitään oppia. Ei kato! Kato! Uskomatonta kalaa! No ei ainakaan voi kotona sanoa, että jäi kokonaan ilman kallaa täällä. Meidän takaisin uimaan. Ei oo todellista. Tuolla veessä ui kalaa. Yes. Harrihan se siellä.
Siinä se on. Tänä iltana syö. Oi ei. Oi kauhia. Nyt taas katketaan matkan eteneminen tähän. Kyllä porot on tästä jälkien perusteella mennyt, mutta että onko ne uinut vai kahalannut? Ei. Uimatehtävältä kyllä näyttäisi. Joo, mitäs nyt tehdään? Joo, ennen kuin lähden riisumaan ja kahalaamaan, niin mä testaan virvelillä, että kuinka syvää tuo ylitys on. Joo. On siinä kyllä vettä. Hyvä, ettei paria metriä. Todennäköisesti menisi uimiseksi ja minä en ehkä kehtaa ottaa sitä riskiä, että kamppeet kastuu tuossa ylityksessä. Pitää lähteä tekemään kiertoreittiä. Joo, kyllä minä huomenna mietin uudestaan tämä reitin jatkon. Että jostakin mun täytyy kuitenkin mennä yli. Onko se sitten jonkunnäköinen joki tuolla vai sitten tämä salami tuossa. Mutta sen verran on myöhä ja nälkä, että katsotaan huomenna. Tästä tuli ehkä parasta harria, mitä olen ikinä laittanut. Jos haluatte kuulla salaisua, että miten laitetaan hyvää harria, niin kannattaa käyttää paljon voita. Vähän ehkä tekisi mieli antaa noottia sille kaverille, joka on tämän mun teltan viime yönä pystyttänyt. On meinaa sen verran kaltevaa tämä alusta ja sitten vielä tuo telttakangas on niin löysällä, että kun se yöllä alkoi tuulemaan, niin hirviä paukutus kuuluu. Tähän mennessä on aivan älyttömän hyvin nukkunut kyllä tällä reissulla, mutta viime yö oli vähän siinä ja tässä. Nyt sitten seuraavaksi, vaikka olisi kuin houkutellut ylittää tuo salami tuosta uimalla, niin löysin illalla vajaa kilometri ylävirtaan niin vähän nössömmän ylityspaikan.
Tai siis korjaan järkevämmän. Täällä oikeasti keskellä ei mitään kun on, niin ei ole mitään väärää olla nössö. Vaan se on monesti viisautta. Ei täällä tarvi alkaa elevistelemään oikeasti kellekään, että minkälaisia temppuja sitä lähtee tekemään. Ei tarvitse tehdä mitään tyhmän rohkeata ja ottaa turhia riskejä. Näin. Sitten vaan kohti uusia kalapaikkoja ja uusia pettymyksiä. Joo, huonoa se on ollut kalantulo tänäänkin. Minä syytän tuota tuulta. Tietäähän sen, että ei se kala oikein vastatuulella syö. Kalamiesten kootut selitykset kohta 413. No niin, teltta on taas pystytetty ja tästä lähtee jälleen yksi epätoivoinen yritys saada iltapalloa. Minä luulen, että tää on hauki kiinni. Ei oo hauki. Tämä on ahven. Tämä on ahven. Mitä ihmettä? Ei kauhia! Ei! Mitä tulee ylös? Ei hirviän kokoinen ahven! Hirviä ahven! Aivan tajuutta! Mitä ihmettä? Miten tämä täältä nostetaan? Ahven! Mikä assu? Uskomatonta! Uskomatonta! Minä luulin, että siellä on hauki. Ei ollut hauki. Ei ollut hauki. No niin, ikinä en oo näin isoa ahventa perkannu. No, ikinä en oo näin isoa ahventa edes nähnyt.
Mutta ei kai se oo ku nahka pois. Nahka pois. Näin se lähtee ahvenilta nahka. Kihin on ahavenvile. Joo, joskus on kuullut puhuttavan pannukarkeista ahavenista. Ja onko tämä nyt sitten semmonen? Joo, jotenkin kun tuli tähän järvelle, niin oli kyllä väsyy ja jotenkin ei oikein tehnyt mieli tehdä muuta kuin maata ja syö karkkia tuolla teltassa. Sitten minä ryhdistän, että no pitää se nyt käydä vähän kalalla ja sitten minä sain kalaa. Mä en tiedä miten minä tämän paistan vaan kun tämä pannu on niin pieni. No niin, työlässä oli paistaa, mutta siinä se nyt ois. Ei muuta kuin ääntä kohta. Jaa, se oli joku unohtanut teltaoven auki. Ei kai täällä oo yhtään vaan kavereita. Vanhat kun on listimistalako. Oi kuole. No niin, ruokatilannehan nyt näyttäisi siltä, että tulee ihan hyvin riittämään tämä reissu. Nyt vielä kun kallaakin tuli pikkusen avuksi. Mut sitten asioita, jotka tätä vauhtia tulee loppumaan kesken, niin suklaa, pähkinät, karkki ja vessapaperi. En tiedä, pitääkö pikkusen ruveta jarruttelemaan sitten. Nyt kuitenkin niin jatkan kohti uusia tuntemattomia kalavesiä ja nousen vähän tuonne ylemmäs tunturiin. Pitää pikkuhiljaa kääntää nokkaa kohti kotia. No kyllähän mä ajattelin, että rautua jos saisi, niin sillä voisi ehkä kompensoida suklaan puutetta. Mutta vessapaperin korvaaminen ehkä ei onnistu niin hyvin. On kyllä mahtavaa, kun on täällä keskellä suota, niin tuolla menee yksi saderintama. Ja sitten tuolla menee toinen. Meikä on sopivasti tässä välissä, missä paistaa aurinko. Ei oo oikeasti. Tämmöstä täältä pitää kerätä tältä erämaasta. Tämäkin on laitettu telökki tuohon, että tästä ei varmasti kukaan kuule ja kukaan ei tuota ikinä löy. Tämmönen niinkö oikeasti ärsyttää. Jos mä keräsin kaikki telökit ja pullot mitä täältä löytyy mukaan, niin mulla ei rinkkaan mahtuisi yhtään mitään muuta. Luulis jotenkin, että ne jotka tänne tulee, niin ois sen verran luontoihmisiä ja kunnioittais tätä erämaata sen verran, että veis edes omat roskansa pois.
Niin, kun sanoin, että jos ruoka tulee riittämään koko reissun ajaksi, niin sehän tarkoitti tietysti sitä, että mulla on makaronia ja kuskusta aivan tarpeeksi mukana. Mutta voiko se ruoka ihan pelkästään sitä olla? Mitenkäs monipuolinen se oli entisajan merimiehillä se ruokavalio, kun ne aina sai sen keriipukin? Nyt mulla onneksi on vielä kuivalihaa ja soijarouhetta kyllä vähän se, mutta mukava olisi saada sitä kallaakin ehkä. On nämä kyllä hienoja nämä illat täällä. Katsoako tuolla sadepilvi lipuu horisontissa. Ei täällä ole oikeasti ketään muuta kuin Caldo-Aivi ja minä. Ja on rauhallista. Siis ei kuulu mitään muuta kuin kapustarinna huutelua ja sääskeininää. No huomenta. Alkaisi pikkuhiljaa tuntua siltä, että kroppa huutaisi lepopäivää. Mennään sen verran särkee jalkoja aina. Mutta eihän me sille lepopäivää anneta. Ensinnäkin, koska täältä on vielä sen verran paljon matkaa autolle, että parempi olisi kävellä joka päivä. Ja B, tuo vieressä oleva järvi ei vaikuta maailman parhaalta kalapaikalta. Tänään vähän suunnittelin, että kävelisi tuonne Yläpulumankin järvelle. No niin, siellä on nyt Yläpulumankin järvi. Tästä alas. No niin, tässä pitäisi tulla seuraavaksi jonkunnäköinen kammi. Just sopivasti alkaa vettäkin sataamaan, niin jos pääsis satteen suojaan. Siinä. Oiskohan Aatu kotosalla? Kuka ikinä se Adolfi olikaan, niin se ei ollut kauhean pitkä mies. Oi.
pakitettaisiin. Jaa. Kamiina löytyy ja muutamat laverit ja makkualustat. Olisikohan täällä jotakin ruokaa? Kahvia, makaronia olisi lisää. On sitä historiaa tälläkin paikalla. No niin, sajeet taukosi, niin minä lähden etsimään itselleni leiripaikkaa vähän tuosta lähempää järveä. Toivottavasti ette pidä minua ihan valtavana rikollisena. Otin tuosta tuvan vessapaperirullasta pienen pätkä itselleni matkaa. Nössönä kyllä saatte pitää. Arkahan se on, joka ei sammalella. Ei voisi olla paljon parempi telttapaikka vai mitä? Oi. Harri. Ai, tänään ei ookaan aamupalalla vaan puurua. Kattokaapa mitä täältä seuraavaksi löytyy. Siinä on nyt aitoa sotahistoriaa. Saksalainen Junkers-lentokone, jonka venäläiset tiputti vuonna 1944. Siinä se vielä rötköttää keskellä Kaldoaivin erämaata. Käsittääkseni koneen miehistö selvisi kuitenkin kokonaan hengissä tästä, että nätisti laskeutuu. Oi ei. Minulla oli viimeiset karkit tuossa kivellä pussissa ja tuuli puhalsi ne tänne maahan. Kerätään nyt vielä talteen ne viimeiset mitä löytyy.
Nyt löytyy semmonen järvi, mikä näyttäisi olevan ihan täynnä kallaa. Se syö tuosta pinnasta jotakin pikkusta ötökkää. Katsotaanpa mitä siellä olisi. Sääskiä on ainakin ihan riittävästi. Joo. Alamittaista tammukkaahan se. Olisi kyllä hieno, kun olisi vähän isompi. Tähän mä oon ollut täällä nyt. No en ole ihan varma, mutta sanotaan noin 10 päivää. Ja en ole ensimmäisen päivän jälkeen nähnyt yhtään ihmistä vielä. Eikä mulla kyllä oikeastaan ole edes ikävä. En tiedä kauanko sitä pitäisi olla, että tulisi ikävä. Kaipaanko mä mitään oikeastaan. Maito olisi kyllä hyvä. Ja pizza. Ja hampurilainen. Ja vielä jos ranskalaisia sais, niin ai että. Täällä on kuskusta. Kyllä täällä niinkö on kaikki mitä tarvii. Saa nukkua niin paljon kuin lystää. Välillä sitä niinkö jotenkin ei edes tiedä, että onko tämä totta. Sitä on niinkö siinä hetkessä. Täällä ei ole menneisyyttä ja täällä ei ole tulevaisuutta. Se ehkä kuulostaa vähän lohduttomalta, mutta ei ole huolta huomisesta. No niin, viimeisiä karttalehtiä viiä. Näyttäisi olevan keli pikkusen tuulisempi tänään. Mutta ei ole ainakaan yhtään sääskiä ja mäkääriä. Ajatus oli hyödyntää tämä päivä kalastuksen merkeissä, mutta hieman on ehkä haastavaa tuo keli. Toivotaan, että se illaksi tyyntyisi. Koska tälle reissulle on oikeastaan enää vaan yksi tavoite. Se alkaa R:llä, loppuu U:hu, sillä on punainen maha ja se maistuu ihan älyttömän hyvältä. Kakkostavoite on sitten päästä hengissä pois täältä. Mukava tämä on kyllä tää tuuli tämmöisenä päivänä, kun tuo aurinko tuntuu elottavan vähän turhan lämpimästi. Ja pyssyy tosiaan itikat pois. Eilen illalla olin ehkä pahimmissa sääski- ja mäkääräpaikoissa, kun koitin taimenta jallittaa. No eihän siltä tullut kuin sitä alamittaista vain. No nyt kohti Rautujärviä.
No niin, sinne jäi luottouisti jo monen vuoden takkaa ja nyt hyökkää Tiira kimppu! Hei, minä en oo tehnyt mitään! Pitää hakea tuo uistin pois tuolta kuitenkin. Irto sitten! Tällainen myöhään illasta väsyneenä tuntuu, että kaikki pikkuasiat alkaa ärsyttää. Tässäkin ympärillä pörrää tätä lentävää biomassaa vaikka kuin paljon koko ajan valmiina kuppaamaan sut. Ja sit pitää käyttää tätä verkkoa tässä naamalla. Ja sitten kun tuon pitää tuo auringon helottaa yötä päivää tuolta, heijastuu kivasti tästä verkosta, sä et näe yhtään mitään, puolisokijana heittelet täällä. Ja ei että kun syövät. Pitäisikö mennä vaan nukkumaan? Mulla on rautu kiinni! Mulla on rautu kiinni! Uskomaton veturi! Täällä on rautu! Oi kauhia! Siinä! Vettää vaan, vettää vaan! Pysy nyt pystyssä siinä! Hirviä veturi! Nyt rautu tulee ylös. Ei miten hieno! Yes! Rautu! Se on rautu, miten punainen maha! Te ette tiedä, miten työ ja tuskan takana tämä oli. Siinä se on. Rautu. Ei oo suuren suuri, mutta yksi kaikkein kauneimman veristä raudusta, mitä on ikinä saanut. Oikeasti puolta tuntia aikaisemmin minä olin jo niinkö luovuttamassa. Että ei sitä tuu tälläkään reissulla. Mutta sitten se tuli. Siis kalastamisessa on niin hienoa, että yksi heitto voi muuttaa kaiken. Yes! Rautu. No niin, kyllä minä ajattelin, että nuotio se on ainut oikea tapa laittaa tuo kala. Ja tällä kun ollaan erämaassa, niin olisi hyvä, että on useampi aski tulitikkuja matkassa ja tällainen vesitiivisti pakattuna. Mutta minä ajattelin, että minä näytän nyt, miten täällä erämaassa oikein nuotio sytytetään ilman tulitikkuja. Ja tässäkin niin kuin kaikessa tulenteossa, niin tärkeää on se, että meillä on valmistelut tehty hyvin. Että on paljon kuivaa sytykettä, niin kuin tätä tuohta mulla nyt tässä. Ja sitten sytytetään. Itse kalahan minä laitoin vaan rautalangalla nippuun tuommoisen koivupöllin ympärille. Jollakin oikealla erämiehellä olisi varmasti ollut joku hienompi systeemi, mutta näin tähän hättään keksinyt parempaa. Mahtavaa kans tää savu tässä, oikein tekee mieli istua, kun no sääsket häviää.
Kaikkein pahihan tässä oli varmaan se, kun justi ennen kuin sain tuon raudun, niin tein ehkä kaikkien aikojen noloiman suunnistuskämmin. Elikkä kävelin kalalle väärälle järvelle. Kalastin sitä muutaman tunnin siinä ja ei tuu mitään ja varmasti on hyvä Rautujärvi tämä. Jos olisi kattonut yhtään karttaa, kompassia tai edes maastoa eessään, niin olisi ehkä hoksannut sen mokaan, mutta mä menin taas vähän sillä meiningillä, että mihin nokka osoittaa. Sitten se olikin se oikea järvi tuossa viereisen mäen takana vaan. Ja sieltä se tärppäsi. Kohta herkutellaan. No niin, alkaa näyttää kypsältä. Oi, lähtee selkäruotokin kivasti irti. Just semmoista kuin sen pitää ollakin. No niin, siinä meillä tirisee nyt ehkä erämaan suuri herkku. Rautukaviaari. Ja sitten maistellaan. Onhan tää ehkä parasta, mitä on pitkiin aikoihin syönyt. Todella hyvä. No niin, nyt matka jatkuu sitten kohti Pulumankin jokilaaksoa. Ja sinne sitten tämä reissu päättyy näillä näkymin huomenna. Ja tänään se tapahtui. Minä näin ihmisen. Ja niitä oli 2. Mutta onneksi ne oli kaukana vaaran päällä. Kävipä tuossa äsken melkoinen. Ylitin tuommoista pientä suota ja sitten pysähyin semmosen isomman mättään kohdalle, että lasken rinkan hetkeksi maahan, niin siitä lähtee 40 sentin päästä mun jalasta riekkoemo lentoon pesältään. Siis kun mä oon siihen tullut näin, iskenyt sauvan maahan, niin mä oon melkein tirpassut sitä lintua nokkaan. On sitä puusilmä. Tai sitten riekolla todella hyvä suojaväri. Loppuun asti se luotti kyllä siihen. Ja takaisin. Että oli jo niin innossaan oottamassa, että kohta pääsee leiriytymään. Mutta huomasin, että mulla on letermä, niin unohtunut edelliselle taukopaikalle, missä yritin vähän kalastaa. Sinne on 2 kilometriä matkaa tuonne Suomasjärven toiselle puolelle. No, otetaan lenkin kannalta. Tästä nyt tulee se 4 kilometriä ylimääräistä. Se on semmonen asia, että ei tuommoisia työkaluja tai muita, niin
koskaan saisi laskea lattialle. Tai siis maahan, mättäälle. Siihen ne vielä unohtuu. Ja niinhän siinä nyt kävi. No niin, jossakin tässä minä sitä käytin. Tuollahan se on. Tämä on taas näitä, että hatarasta päästä sakotetta. Kyllä jalat kiittää. No niin, sitten vois lähteä katteleen telttapaikkaa. Kaldoaivi. Loppu lähestyy. Se olisi tänään sitten tämän reissun viimeinen etappi. Ja voi mahdoton minkälainen reissu tämä on ollutkaan. Siis pisin vaellus mitä on koskaan tehnyt. Pisin aika mitä on ikinä ollut yksin. Ja se on tuntunut kyllä ihan hyvältä. On oikeastaan saanut täältä kaiken mitä hainkin. Jos ei laske tästä 2 kilon rautua. Joo, ei tässä oikeastaan kuin vähän ruokapussia. Jalat koittaa vihjata, että olisi ehkä aika lähteä kotiin. Eikä se kotien lähteminen sillä ei se oikeastaan harmita. Siinä on kuitenkin aina se hyvä, että sitten voi tulla takaisin. Kyllä on pääty hyvin. Taitaa olla parempi vaan ruveta aamupalaan syöntiin. Sitten lähteä taipaleelle. Joo. Ja sitten kun oli puhe siitä roskien keräämisestä, niin minäpä näytän, että minkälaisen saaliin minä olen tuomassa pois. Siinä. Siellä on kalastuskieltomerkin palasia, haulikoon hylsyä, puolikasta pilikkivappaa. Eihän tämä nyt tietenkään paljoa ole, että olisi siellä ollut lasipulloa ja bensakanisteria kerättäväksi. Mutta minä ajattelin, että tämäkin on kuitenkin kotia päin. Katsotaan, jos sitä ensi reissulla löytyisi lisää kerättävää. Toivottavasti ei. Kauheatetaan tätä elukkaa.
Että on kuuma. Oi, että on kuuma. Tää hirviän kuuma. No niin. Siellä se on. Sinne päättyy nyt sitten meikän reissu. Kiitoksia kaikille, jotka jakso seurata mukaan. Ja kiitoksia Kaldvaivi. Me tavataan vielä. Minä lähden kuitenkin nyt syömään. Hapaa lähti. Tai siis pätkä tosta vaan. Harri alamittainen, totta kai. Tästä saat... Ruoto. Ahaaven! Se on ahaaven!